No niin, nyt olisi oikeastaan kaikki tehty. Sähköt on kytketty vaunuun ja alakatteet puuttuu vielä, mutta en mä nyt kylmällä viitti ruveta tekemään reikiä mihin. Mä mieluummin käytän nää valoisat päivät siihen, mistä mä pidän eniten, eli ajeluun. Pakkohan tätä nyt on välillä lähteä käymään kokeilemassa, kun tämmönen nyt kerta on tullut hankittua. Niin kyllä tää vaan nyt hyvin menee. Ai että, tiedäkö mä saan ton etupyörän laitettua silleen, että se menee eteenpäin vähän. Siitä alkaa olla niinku mallillaan kaikki. Toistaiseksi ajellaan nyt kuitenkin tälleen. Aivan mahtavaa. Tänään on mukava, kun yksi aste lämmintä, niin ei ole toivon mukaan tietkään kauhean jäässä. Ei muuta kuin katsotaan, mihin tästä tänään päästään. Pitää tätä nyt vähän lähteä kokeilemaan, miten tää tuntuu hiekkatiellä, koska sillä aikaisemmalla yhdistelmällähän tuli ajettu aika paljon hiekkateitä. Suoraan sanottuna just nyt ei oikein saa tuntumaan, koska tää hiekat jää aivan jäässä, että kun vähän antaa kaasua, niin lyö heti tyhjää. Mutta niin kovan tuntunenhan tää on, että tässä tuntuu nämä kuopat ihan eri tavalla kuin pemarissa. Pemarihan niinku vaan mennä niin jo, eli ihan nätisti, mutta tässä nämä kuopat kyllä sit tuntuu ihan eri tavalla, että tää vähän tärähtää aina. Tässä on kaikki jouset kovempia edessä, takana ja sivuvaunun jousukin on kovempi, että tässä ei ole semmosia joustovaroja niinku siinä. Mutta en mä nyt näe tätä ongelmana. Menee kuitenkin. Kovahan tää oli ilman sivuvaunuakin. Ei toi sivuvaunu tätä menoo nyt yhtään pehmentänyt. Ihan jees tää. Ihan jees ajettava, ei mitään hätää. Ei mitään hätää, tää menee ihan hienosti. Tuommoset paikat niinku... Vaikka onkin hiekkatie, niin yllättäen tää on kyllä sit ihan jäätä tossa soran alla. Mutta onhan tää siinä mielessä, että Pemussahan ei ollut kuin etujarru käytännössä katsoen. Tässä on nyt niinku kolme jarrua. Että on etujarru, takajarru ja vielä sivuvaunussakin on jarru. Kyllähän tämä pysähtyy ihan eri tavalla. Josko myöskin kiihtyykin hieman eri tavalla. Että ehkä se on ihan linjassaan sitten, että näin se pitää olla. Ihan kivasti menee, ei ole mitään ongelmaa täällä. Hiakka teillä ajelussa. Oho, heti vaan lähtee vetää sukia. Tää tie on muuten suomalaista tetreittiä. Mulla on tohon Garminin tetreitti ladattu ja näköjään. Tää löytyy siitä. Elikkä tässä ajetaan sitten tetreittiä. Ei siinä mitään. Ei ole kauheasti tullut prätkiä vastaan, jos ei ole kyllä paljon autoja kai. Mukava keli ajella. Lähtiessä oli yksi lämmintä, mutta tässä on taas niin jäässä, ettei voi kaasua koskea ollakaan. Nyt on tippunut näköjään nollaan tuo lämpötila. Että ei tää tie tästä ihan heti sulankaan.
melkein uskaltaisin väittää, että on yksi parhaita tapoja viettää sunnuntaipäivää. Aika pystiä